Bentar, cuma tunggu. Mitäs minä laitan tämän kompassin tämän kasvun? Minä tukin tämän vaikka minun liivissä. Se ei mun kauden. Kovin tullut vettä. Minä ajattelin, mistä tämä tullut tämä. Täällä on järvi täynnä vettä. Niin sitten vähän auttaa. Tää on tuossa. Niin. Ahaks, mitä sitä on? Joo, eli... Kuten niin... Pohjan on edelleenkin tuulle ja menee sinä kärpäneen siitä pois. Minä katon kummassa, he eteellä tuu. Ja itä oli menossa, niin... Suositte tuu. Minä... Kyllä sitten meni. Kun sinä siinä, niin minä löydän sitten takaisin. Älä mene karkkaan. Miten kestä sitä? Kuka tämä kaivo?
Kukkuu. Ketä koto? Kukkuu. Ei se oo sammakko, ei se. Kyllä jano ois, mutta ei käsi yllä tunne. Mitä sinä keksis? Tuo neuvot aika vähissä, en minä kompassilla kassulla kyllä pyydystettua mitään. Ois se muuten hyvä, tuosta saa rokotettua ja... Tai ei tänne saa vettä sisään laittaa. No, ei se mitään. Mihinkäs tämä polun toinen pää mennä? Tässä mennään selvä polku. Mennään katsoa. Mikä se on? Kun ite katsoi niin kamalasti. Mikä se on? Oh, kuka täällä ampuu? Mitä? Mitä kukka on minun ampuu? Tämä on pelottavaa paikkoja nämä mettä. Te ei tiedä kukaan täällä. Kuka täällä ampuu? Nyt minä tulen juoksen. Mikä se tämä on? Iso tunnuri vai mikä tämä on? Kukkuu. Täällä on hengitysreikä. Lateksia. Mitä onko siellä lateksia tänne? Paino, kilo netto. Oho. Tämmönen letku johonkin. Mikäs tämä letku on? Nyt se menee ja...